No niin, äsken tutkittiin semmoista yksittäistapausta maailmankaikkeuden historiassa, kun ensimmäistä kertaa selkeästi leviää pakanoiden keskuuteen evankeliumi, eli siis ei bibidibuu, vaan sanoma, joka kertoo ymmärrettävällä tavalla, että Jumala on kuollut ja herännyt kuolleista. Ja sitä tuossa sitten vielä seuraavassa luvussa, joka kannattaa sun lukea kokonaan, niin, siinä sitten juutalaiset vielä jälkeenpäin keskenään pui sitä hommaa ja he on hämillään siitä, että voiko henki tosiaan tulla pakanoihinkin ja Pietari sitten jälkeenpäin vielä selittelee sitä, eli apostolin teot 11 ja kestä 12 eteenpäin. Ja henki käski minun mennä arvelematta heidän kanssansa ja myös nämä kuusi veljeä lähtivät minun kanssani. Me menimme sen miehen taloon. Ja hän kertoi meille, kuinka hän oli nähnyt enkelin seisovan hänen huoneessaan ja sanovan, lähetä Joppeen noutamaan Simon, jota myös Pietariksi kutsutaan. Hän on puhuva sinulle sanoja, joiden kautta sinä pelastut, ja koko sinun perhekuntasi. Ja kun minä rupesin puhumaan, tuli pyhä henki heidän päällensä, niin kuin alussa meidänkin päällemme. Silloin minä muistin Herran sanan, jonka hän sanoi. Johannes kastui vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä. Koska siis Jumala antoi yhtäläisen lahjan heille kuin meillekin, kun olimme uskoneet Herran Jeesukseen Kristukseen, niin mikä olin minä voidakseni estää Jumalaa? Tämän kuultuansa he rauhoittuivat ja ylistivät Jumalaa sanoen, niin on siis Jumala pakanoillekin antanut parannuksen elämäksi. Niin, katsotaanpas sitten. Eli toi jae 15, niin siinä tosiaan sanotaan, että pyhä henki tuli niin kuin alussa meidänkin päällemme, niin nyt tuolla edellisessä luvussa pakanoiden päälle. Sen monitulkintaisuutta edellisellä videolla käsiteltiin. Kato se, jos haluat siihen palata. Mutta sitten jakeet 17 ja 18 on mun mielestä kiinnostavia. Eli Jumala antoi yhtäläisen lahjan heille kuin meillekin, niin tämä on yllätys yllätys kahdella tavalla tulkittavissa. Niin kuin pyhän hengen lahja, koko termi. Helluntailaiskontekstissa se ajatellaan, että pyhä henki antaa lahjan, että se on niin kuin pyhän hengen lahja, eli antaa vaikka kielellä puhumisen lahjan, mutta sitten taas sama termi, pyhän hengen lahja, niin kristinuskossa tarkoittaa sitä, että pyhä henki on se lahja, mikä annetaan. Eli pyhä henki on lahja itse, eikä lahjan antaja. No ehkä se on siis molempia siinä, mutta tarkoitan sitä, että ihan tuommoinen sana pyhän hengen lahja, niin se voidaan ymmärtää ihan päinvastaisilla tavoilla sen mukaan, että miten halutaan. Halutaanko oikeuttaa hurmosteluja ja kaiken maailman yliluonnollinen bibidibuu, vai halutaanko vaan todeta, että Jumala on läpi Raamatun ilmoittanut, että tämmöinen Messias olisi tulossa, sitten se Messias tuli, ja nyt me odotetaan, että se tulee uudestaan. Ja tässä prosessissa meidän uskovien sisimmässä asuu sitten sinettinä Jumalan henki, joka me ollaan saatu lahjaksi. Mutta tosiaan vielä sen jae 18 siitä sitten jatkaa, että tämän kuultuansa he rauhoittuivat ja ylistivät Jumalaa sanoen, niin on siis Jumala pakanoillekin antanut parannuksen elämäksi. Niin, se tosiaan korostaa ensinnäkin ton Korneliuksen kodin tapahtumien semmoista kertaluontoisuutta, että se nyt tehtiin sitä varten, että juutalaiset joutuisi myöntämään, että tosiaan nyt se kuuluu tää meidän Jumala sitten pakanoillekin, että hyväksytään se asia, joka on siis heidän maailmankuvansa vastaista selkeästi. Niin, tuollaisella näkyvällä tavalla sitten ilmeisesti osoitettiin, eli jos tuolla on tosiaan yliluonnollisesti ymmärrettävillä kielillä puhuttiin, niin sen takia, että juutalaiset saisi sitten sen jälkeen sanoa, että niin on siis Jumala pakanoillekin antanut parannuksen elämäksi. En ymmärrä, miten tästä johdetaan se, että niin tapahtuisi vielä nykyäänkin, toi vähän niin kuin oli ja meni, tosiaan silleen niin kuin, että mitä semmoista funktiota tuolla enää olisi nykyaikana, kuin mikä tuossa historiallisessa kontekstissa sillä oli. Täällä tuskin on enää semmoisia
kristittyjä juutalaisia, jotka epäilee, että pakanat ei voisi tulla uskoon. Ja hei, siinähän sanottiin myös, että niin on siis Jumala pakanoillekin antanut parannuksen elämäksi. Miten se sitten missäkin käännöksessä on? Yhdessäkään käännöksessä se ei kuitenkaan ole, että niin on siis Jumala antanut pakanoillekin yliluonnollisen bibidi-babidi-sibidi-dabidi-bubidi-bubidi-bibidi rukouskielen tai kurmoskielen. Semmoista ei Raamattu tunne, ja jos on väärässä tämän asian suhteen, niin jätä kommenttia. Ja jos et jätä, niin jään siihen käsitykseen, että Raamattu ei tuommoisia hurmosteluja tunne, ja aina kun seurakunnassa joku siitä huolimatta puhuu kielillä, niin mulla menee niin sanotusti kuppinurin. Seuraavaan videoon sitten vaan.